Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa on vähän surullisempia uutisia. Mä ajattelin, että mä enää itkis, koska mä oon jo pari päivää itkenyt ja jotenkin tää asia on jo käsitelty jo näin nopeasti, mikä on vähän yllättävää, mutta kyllä väkisinkin vaan sitten kuitenkin tunteet nousee pintaan ihan ymmärrettävästä syystä. Mutta tosiaan viime viikonloppuna meidän pieni Ville-koira valitettavasti kuoli. Se kävi tosi nopeasti. Se tuli meille kaikille aika yllätyksenä. Mä en halua hirveästi puhua enempää syistä, että mihin Ville kuoli. Ei ollut meistä riippuva syy, meistä kenestäkään, eikä meidän eläimistä riippuva syy, eikä mikään semmonen. Mutta se oli eräänlainen onnettomuus ja siihen liittyy ulkopuolisia ihmisiä, niin mä en jotenkin, se asia on sovittu ja käsitelty ja mä en halua heille mitään pahaa eikä mitään niinku vatvoa sitä asiaa, koska se oli semmoinen tilanne, mille ei kukaan voinut mitään. Ville oli hyvä koira, mutta sillä oli myös semmoinen aika vahva ja just uhkarohkea semmoinen luonne, että mä aina monta kertaa mietittiin, että milloinkohan on Villen aika lähteä, kun se noin päättömästi välillä menee tilanteisiin. No nyt se aika sitten oli, mutta siis jos kissoilla on 9 elämää, niin Villellä oli varmaan 100 elämää, koska se oli semmoinen aikamoinen tapaus. Mutta mä en halua sitä syytä sen enempää vatvoa, koska sille ei ole tässä vaiheessa merkitystä edes. Villen aika oli nyt lähteä, me itse uskotaan, että ja Ville oli jo 11-vuotias, mikä nyt ei pikkukoiralla ole mikään mahdottoman vanha, mutta kuitenkin Villellä oli jo ikää. Ehkä se, minkä takia mä tuossa alussa sanoin, että mä oon jo tässä parissa päivässä jo yllättävän paljon käsitellyt tätä asiaa, on se, että vaikka Ville oli tosi ihana ja suloinen koira, ja niin meille tosi rakas, ja kuitenkin ollut 11 vuotta, mä oon saanut Villen, mä ostin sen kun mä olin 18-vuotias ja mä asuin vielä kotona. Sanoin äidille, että mä menen katsomaan yhtä koiraa. En osta mitään. No, mä sitten ostin ilman mitään lupaa. Ei saa tehdä niin. Mä sitten muutin kyllä kotota pois aika pian, että Ville oli sitten mun koira kyllä. No, nyt mä hyppäsin ihan aiheesta toiseen. Mutta se, että just, että vaikka Ville on niin rakas ja pitkään ollut mulla, niin Villellä oli tosi paljon ongelmia. Se ei ehkä videoilla tullut niin esiin. Mä en tiedä, ehkä meidän kuvaustilanteet oli aina kuitenkin niin rauhallisia ja Villellekin semmosia mukavia, että se ei niissä sitten näkynyt ne sen kaikki piirteet, mutta semmoisissa tilanteissa, missä Ville ei pystynyt hallitsemaan tilannetta, tuli vieraita, oli lapsivieraita, eläinvieraita, aikuisia vieraita, niin silloin Ville stressasi. Ville oli kova eroahdistus. Se on ollut koko iän sillä, että sitä on yritetty kaikki keinoja siihen auttaa sitä, mutta sitä ei koskaan saatu kytkettyä pois. Että se sitten aaltoili parhaimmillaan silleen, että ei joinakin päivinä ollut niin paha. Mutta esimerkiksi kerrostaloasuessa niin meillä oli paljon ongelmia sen kanssa ja stressiä, koska Ville sitten itki ja huusi meidän perään tosi paljon. Ville olikin paljon hoidossa mun vanhempien luona silloin, kun meillä oli pitkiä päiviä tai reissuja, ettei Ville joutuisi olemaan yksin paljon. No eroahdistuksen lisäksi Ville oli tosi pelokas ja stressaantunut pitkään, että sekin oli vähän koko iän sillä semmoinen heikkous, että se pienistäkin muutoksista ja se aisti herkästi, jos mulla mielentila yhtään muuttui. Ville niin stressasi heti, se aisti tosi tarkkaan niin meidän kaikki tunteet ja se tärisi ihan pienistä jutuista ja se kävi sääliksi sitä, että se oli niin herkkä kaikille niin tunteille ja tilanteen muutoksille ja muut. Me tässä sitten, kun Villen näkökin rupesi heikkenee ja se toi lisää sille epävarmuutta, niin me monesti mietittiin, että jos tai sitten kun Villestä aika jättää, niin se on Villelle parempi, koska nyt Villelle ei enää ole pelkoja eikä stressiä eikä semmoista. Että samaan aikaan, vaikka mä olin tosi surullinen ja järkyttynyt Villen poismenosta, niin samaan aikaan mulla on nyt tullut pieni semmoinen helpotus, että Villellä ei ole mitään hätää enää. Me ollaan semmosia ihmisiä, niin kuin minä ja Juha kumpikin, että me pyritään löytämään niin huonoistakin asioista aina hyvät puolet. Että ei jää niin murehtia ja märehtiä, vaan miettii kans niitä niin hyviä puolia. Että Villen kanssa sai olla pitkään, se eli kuitenkin aika pitkään. On niin hyviä muistoja tälleen ja nyt just se, että Villelle ei ole enää mitään kärsimyksiä eikä mitään semmoista. No Villellä oli kans sit se, että se vierasti aika paljon niin jonkin verran lapsia ja vieraita ihmisiä. Varsinkin lasten kanssa niin Ville oli tosi varautunut ja pelokas, että Juliankaan niin Ville ei antanut kauheasti silittää sitä. Me ollaan Julialle opetettukin, että Ville ei saanut mennä silittämään omin neuvoin, että Ville on täällä rauhassa ja Siriusta voisit silittää, että se ei ole niin moksiskaan. Mutta Ville niin säikähti sitä aina, että jos sitä meni koskemaan ja ei niin ikinä oikein kunnolla tottunut. Että Julia on ihan muutaman kerran saanut silittää sitä varovasti. Silti Ville on katsonut niin sen näköisenä, että ei kauheasti enempää pystynyt. Ja me mietittiin sitäkin, että keväällä kun meille syntyy
jos kaikki menee hyvin ja syntyy perheen lisäystä, niin olisi ollut tosi hankalaa sitten vauvan kanssakin olla, kun joutuu vahtimaan sitä, ettei vahingossa vedä jostain Villen hännästä. Ja Ville reagoi niin voimakkaasti niihin tilanteisiin, että totta kai lapsille opetetaan, että eläintä ei saa vetää hännästä tai mitään. Mutta esimerkiksi pienen vauvan kanssa niin se on tosi vaikeaa, että pitää vahtia tosi tarkkaa koko ajan, niin tavallaan se olisi Villen kanssa ollut aika vaikeaa. Että ehkä Villen aika oli sitten lähteä nyt, koska meille sitten on tulos perheenlisäystä keväällä. Mutta joo, nyt meillä on siis sitten enää yksi koira, meillä on Sirius. Ja mä yritän vielä löytää positiivisia puolia tässä tilanteessa on se, että Ville välillä, vaikka tuli Siriuksen kanssa hyvin juttuun, niin koska Ville oli aika semmoinen herkkä ja pelokas, niin se välillä myös Siriuksen kimppuun kävi ihan pienistä syistä. Siis Sirius saattoi tyyliin kuorsata olkkarin lattialla, niin Ville otti se jotenkin murinana ja kävi Siriuksen kimppuun välillä. No onneksi Sirius on niin lepposa, että se ei sille ärähtänyt, vaan yleensä vaan säikähti sitä tilannetta. Mutta tavallaan nyt pari päivää, kun on seurattu Siriuksen käyttäytymistä, niin Sirius on ollut myös rauhallisempi ja pystynyt olemaan nukkumaan ja olemaan ihan oma itteensä, ettei senkään tarvitse säpsähdellä sitä, että Ville säikähtää jotain ja käy siihen haukkumaan viereen, että se on vaikuttanut Siriukseen kuitenkin positiivisesti. Niin meillä on tavallaan rauhoittunut vähän täällä tilanne, kun Ville ei ole tässä nyt stressaamassa ja pelkäämässä kaikkia tilanteita. Että se on ollut positiivinen juttu. Ja me ollaan nyt siihen nojauduttukin, että on tosi surullista ja mua vieläkin itkettää, kun mä puhun, että Ville on kuollut, mutta sitten samaan aikaan niin me ollaan mietitty sitä, että nyt täällä on aika rauhallista ja se vaikuttaa kaikkiin eläimiin tosi paljon. Mutta Ville oli tosi rakastettu ja mä itse asiassa kun mä Instagramissa kerroin tästä, niin tuli tosi paljon kommentteja ja osanottoa ja moni laittoi viesteilläkin usein Villestä, että ihailee sitä, että se on niin suloinen ja jotenkin hurmaava ja persoonallinen tapaus, että Ville selkeästi vei monen sydämen. Mä ajattelin, että on kivaa tehdä tämmönen oma video Villestä kuitenkin ja vähän muistella. Rambohan me silloin haudattiin itse asiassa tonne ulos meidän tontille, tonne metsänrojaan, semmoisen kiven juurelle. Ja Ville haudattiin sitten Rampon viereen sinne, ne on siellä vieretysten. Ja onneksi meillä oli sitten meidän ystävät kylässä silloin, niin me sitten, ja Julia oli leikkikaveri täällä kylässä, ne oli meidän tukena silloin. Ja me käytiin sitten yhdessä hautaamassa Ville ja vietettiin se päivä yhdessä, niin se oli tosi kiva. Ja sitten Juliallakin oli sitten semmoinen samaikäinen kaveri käsittelemässä sitä. Julia siis on suhtautunut tosi hyvin. Me selitettiin hänelle ihan luonnollisesti, että Julia näki, että Ville oli kuollut ja me hyvästeltiin hänet ja haudattiin yhdessä ja kuitenkin käsiteltiin ihan luonnollisesti se kuolema. Et mun mielestä sekin on hyvä lapselle pienestä pitäen, että asioista puhutaan niiden oikeilla nimillä ja että käsitellään yhdessä ja jutellaan siitä. Ja kyllä Julia seuraavana päivänä heräsi sitten aamulla, ne oli vähän, että onpas täällä hiljasta, kun ei ole Villeä. Et selkeästi se huomaa sen eron kuitenkin, että Ville ei ole täällä pitämässä sitä omaa pientä meteliään. Varmasti tulee nyt kysymyksiä, että no hommatteko nyt uuden koiran, että ei tiedetä vielä, että nyt toisaalta yksi koira on aika hyvä, että saanko useampi koira, niin se meno on aika semmoista härdelliä ja katsotaan mitä elämä tuo tullessaan, ei sitä vielä koskaan tiedä. Tällä kertaa vähän surullisempi aihe ja ensi kerralla mä ajattelin, että tästä on sit hyvä jatkaa taas uusien videoiden parissa, kun te tiedätte tilanteen ja näin, niin tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos, että katsoitte videon. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moi moi!